moikka. Ai niin joo. Sitä, että katoin äsken Hämärjallu-videoita. Ja ihan sairaan hyvä tyyppi tekee videoita. Mä en oo niin hyvä kuin se tekemään videoita. En yhtään niin hyvä kuin se. Ja mulla on nyt vähän yskä, niin videot saattaa myöhästyä vähän. Kun mä en jaksa, tai no, mulla on kurkku kipeä, niin mä en jaksa tehdä niitä videoita. Mut, mitäs? No, no, kyllä tää on aika rankkaa YouTubelle, tai mulle, YouTubettajalle, mutta ei niin Jallulle, tai jollekin muulle, esim. Leinonen, Deata, Mr. Jallu, Jansson Roikki, Logiikka, Iltsu ja muita tyyppejä, mut moikka. Tai no, niin, moikka.